Moi! Tervetuloa takaisin Inner Driveen. Tänään mulla on vieraana psykologian tohtori ja aivojen asiantuntija Moona Moisala. Tervetuloa. Kiitos. Ja me puhutaan siitä, miten me selvitään tänä digiaikana ja miten me suojataan meidän aivoja, koska ainakin mä oon aivan koukussa mun kännykkää. Mites sä? Sama kyllä. Siis mun on pitänyt asentaa kännykkään semmonen sovellus erikseen, joka rajoittaa mun pääsyä. Esimerkiksi somessa mä saan olla puoli tuntia päivässä yhtään enempää. Koska muuten mä siis doomscrollaan loputtomasti. Mut miten sitten, kun joskus mä yritin ja sitten mä kuitenkin ohitin sen. Siihen pitää laittaa semmonen asetus, että sä et pysty ohittaa sitä. Okei, no mut hei, tämän mä aion tehdä. Kyllä. Mä mietin toista juttua, että mitä nyt kesällä mä haluaisin tehdä on se, että mun mennään 7-vuotias on alkanut lukea nyt kirjoja. Ja mä aina illalla sen sijaan, on puhelimella, niin me luetaan yhdessä. Ja siitä on tullut mulle semmoinen niin ihana rauhoittava riitti. Mä huomaan, että se on vaikuttanut todella positiivisesti myös mun uneen. Niin mä haluaisin haastaa ehkä kaikki katsojat siihen, että iltaisin luetaan kirjoja. Hei, mä tein itse asiassa saman elämänmuutoksen about puoli vuotta sitten, koska mäkin siis räpläsin kännykkää just ennen nukahtamista. Siitä oli tullut semmonen unirätti ja unirituaali. Ja sitten mä päätin, että enhän mä voi, jos mä oon ikään kuin tämmönen aivohyvinvoinnin puolesta puhuja, niin enhän mä voi itse toimia noin. Ja nimenomaan tein sen päätöksen, että mä luen ennen nukahtamista. Ja se vaikutus uneen on ihan valtava. Sitä ei taju ennen kuin sitä kokeilee. Se uni on paljon syvempää, nukahtaa helpommin. Mä muistan itse asiassa, mä tein sitten varmaan jo 15 vuotta aikaa sitten, niin First Beatillä träkkäsin mun unta. Ja silloin jo mä huomasin, että myöskin jos vertaa pädiä ja kirjaa, niin se vaikutus siinäkin on iso. On. Ja toinen, mitä mä haluaisin ehkä katsojille muistuttaa, että mennään pian enemmän tuohon tieteeseen tämän takana, mutta myös se, että kun me ollaan siinä puhelimella, niin me kavennetaan meidän näkökenttää ja se aktivoi meidän sympaattista hermostoa, eli se laittaa päälle sen taistelija pakenetilan, mikä tarkoittaa, että me lopetetaan käytännössä hengittämästä. Ja tätä monet esimerkiksi vanhempana, mun mielestä vanhempien on tärkeää tiedostaa, että jos meillä on vaikka urheileva lapsi, ja se tulee kotiin. Se tarvitsee lepoa, se tarvitsee hengitystä, jotta verenkierto toimii normaalisti. Niin jos se ottaa kännykän, kaventaa näkökentän, niin me ei palauduta siinä tilassa. Kyllä, just näin. Puhumattakaan siitä, että mikä isä soittaa. Niin se, että puhumattakaan siitä, että mikä se sisältö on sieltä älylaitteesta, että se on usein just tosi stimuloivaa ja jännittävää ja yllättävää ja kaikki sitä, mikä just aktivoi sitä sympaattista hermostoa ja estää sen palautumisen. Ja hirveätä dopamiinipiikkiä. Toinen asia, mitä mä itse aina pyrin, on se, että ihan se puoli tuntia aamulla välttää sitä kännykkää, niin aivot ei ehdollistu siihen dopamiinivirtaan tai siihen runsaaseen dopamiinipiikkien määrään. Joo. Ja myöskin lapsilla se olisi tosi tärkeää, että aamulla se meilläkin kyllä on haaste se, että meillä aika usein meinaan isän luona saa aamulla katsoa telkkaria, niin se on sitten valunut meillekin. Joo. Ja mä yritän, että tämä on tosi rauhallista, mutta nyt kun koulua alkaa, mä pyrin siihen, että se telkkari jäisi myös aamusta kokonaan pois. Mitä sä oot mieltä telkkarista ja lasten aivoista tai aikuisten aivoista? Joo, onhan se, eihän sekään ole siis optimaalista tietenkään, että lapsi vaikka katsoo piirrettyä telkkarista paljon, mutta siinä on se, että se ei ole ehkä ihan yhtä nopeatempoista ja stimuloivaa kuin vaikka se some-kuvaviran selaaminen. Ja se myös, mistä yksi aivotutkija puhuu, on se, että kun esimerkiksi sanotaan, että lapsi selaa vaikka YouTube-videoita, niin siinä ei ole pelkästään se yksi video, mitä hän katsoo, vaan kaikki ne muut vaihtoehdot siellä, jotka hän voi myös valita. Ja hänen aivonsa joutuu koko ajan tekemään sitä päätöstä, että nyt en katso näitä muita videoita, vaan katson tätä videota. Tai sitten hän tekee sen päätöksen, että vaihtaakin minuutin välein videosta toiseen. Ja se hyppelehtiminen on just semmoinen, mikä rasittaa aivoja ja just niitä etuotsalohkoja. Et sen takia semmoinen, että esimerkiksi vanhempi päättää, että mikä on piirretty, mikä katsotaan, ja se katsotaan alusta loppuun asti, niin se on vähemmän kuormittavaa aivoille. Ja mä olin itse hirveän YouTube-vastainen, kunnes mun 7-vuotias alkoi kertoa kaikkea, mitä hän on sieltä oppinut, kun hän tykkää seurata muutamaa tubettajaa, jolla on ihan itse asiassa fiksu matskua. Joo. Että tavallaan silloin taas kerran se sisältö, mitä sieltä kulutetaan. Kyllä, se on tosi tärkeää. Ja varmaan just se, että vanhemmat olisi mahdollisimman tietoisia siitä, mitä se lapsi seuraa. Että sitten heti kun sillä lapsella on oma älylaite, niin sulla katoo se yhteys siihen, että mitä hän sieltä selaa ja minkälaiselle sisällölle hän altistuu. Et siinäkin mielessä, mitä pidempään sitä lykkää sitä, että se lapsi saa sen ekan oman älylaitteen, niin sillä vanhemmalla säilyy paljon enemmän kontrollia siihen, että mikä se sisältö on, mitä hän kuluttaa. Ja Moonahan, sulla oli hieno sun lanseerama tämmönen movement kuin Aivot Eka, missä pyritään siihen, että vanhemmat saa sitä tutkittua tietoa, miksi kannattaa viivästyttää lasten kännykän
hankkimista mahdollisimman pitkään. Koska tosi moni edelleen Suomessa hankkii jo ekaluokkalaiselle oman älylaitteen ja muualla maailmassa tämä on aika poikkeuksellista, että siellä lähempänä vasta yläasteikäisille hankitaan eka oma älylaite. Mutta me ollaan aika tekkimyönteinen maa ja ei olla ehkä sillä tavalla ajateltu, että mitä haittavaikutuksia sillä voi olla, että sen älylaitteen hankkii hirveän aikaisin. Ja nythän tutkimukset näyttää, että periaatteessa kännykkä saattaa hidastaa aivojen kehitystä jopa 2 vuodella. Se heikentää keskittymiskykyä, heikentää muistia. Vissiin lisää on niin kuin eniten mielenterveyshaasteita lisäävä asia. Kyllä, joo, se on häkellyttävää, kun sitä tutkimusdataa katsoo, että miten just moninaisia ne haittavaikutukset on. Että nyt ei puhuta yhdestä aivotoiminnan osa-alueesta, mihin ne älylaitteet vaikuttaa, vaan tosi kautta linjan sekä kognitiivisiin toimintoihin että esimerkiksi tunnesäätelyyn ja empatiaan ja kaikkiin näihin. Ja tämä on mielestäni mahtavaa, että tätä tutkimustietoa nyt on, koska meillä on ainakin ollut se valtava paine siitä, että oma lapsi sanoo, että no kaikilla mun kavereilla on puhelin ja kaikilla ainakin sit se älykello pitää olla. Mutta mä oon ottanut semmoisen linjan, että mä sanoin, että no niiden äidit ei ole lääkäreitä, ne ei tiedä tarpeeksi näistä asioista ja mä teen tämän sun parhaaksi. Ja kyllähän sitten on niinku ottanut sen vastaan. Ja mun mielestä tässä on nyt ihanaa, että on tämmöinen tavallaan liike, että me rohkaistaan vanhempia yhdessä päättämään, että hei, ei hankita lapselle kännykkää vielä. Kyllä. Joo, koska nimenomaan mä itsekin tiedän pienten lasten vanhempana, että siihen vanhemmuuteen liittyy niin paljon semmoista syyllisyyttä ja koko ajan on vähän semmoinen olo, että ei kasvata sitä lasta juuri oikein. Ja mä tiedän, että ne älylaitteet ja ruutuaika on yksi semmoinen osa-alue, mistä tosi monet vanhemmat kipuilee itse mukaan lukien. Ja mä haluaisin, että se aikakausi on ohi, missä me syyllistetään sitä yksittäistä vanhempaa ja sanotaan, että nyt on sinun tehtäväsi osata kasvattaa tämä lapsi oikein. Vaan että hyödynnettäisiin sitä, että hei, että me kaikki vanhemmat ollaan näiden samojen haasteiden äärellä ja me voitaisiin tehdä yhdessä viisaampia päätöksiä ja luoda niitä yhteisiä toimintatapoja, jotta just ei tarvitse pelätä, että se mun lapsi on nyt se ainoa outo lintu siellä omassa kaveriporukassa, jolla ei ole vielä omaa älylaitetta. Missä iässä sä aiot hankkia sun lapsille Toi on tosi vaikea kysymys. Ei vitsi, toi on ihan super vaikea. Et mun esikoinen nyt aloittaa koulun ja ei missään nimessä hankita nyt vielä sitä älypuhelinta. Sitten täytyy katsoa vuosi kerrallaan. Se mitä tutkimustieto meille kertoo on, että jokainen lisävuosi ilman älylaitetta on satsaus sen lapsen aivojen kehitykseen ja aivoterveyteen. Mitä pidempään sitä voi viivästyttää, niin sen parempi. Niin ja mun on pakko sanoa, että mä olin yhdessä kuvauksissa, missä ei saanut olla mitään älylaitteita viikkoon. Ja siis mä en ole varmaan nauranut niin paljon sitten, en mä tiedä, rippileirin. Et se oli ihan mahtavaa se läsnäolon määrä, mä nukuin tosi hyvin. Ja se oli jotenkin muistutus siitä, että miten elossa sitä oli. Ja mä en kaivannut kertaakaan mun puhelinta. Mulla ei tullut niitä haamujuttuja, mutta se huomasi, että siinä oli myös se, että oli niitä aitoja ihmiskohtaamisia, keskusteluja ympärillä, niin kuin tekemistä. Kyllä. Et sehän on tietenkin se, että myös, että millä me korvataan se aikaa. Että sitten niin lapsillekin liikuntahan on yksi tosi tärkeä juttu, että meillä ainakin kun on molemmat lapset aina liikkunut paljon, niin se on tosi helppoa, koska treeneissä tällä hetkellä, kellä ei ole puhelimia, siellä ei tule mieleenkään etsiä puhelinta. Ja sitten mikä nyt sitten jokaisessa perheessä on sitten niitä palapelejä tai on lautapelejä tai mitä ikinä muuta korvaavaa tekemistä. Niin, ja kun sitten se vaatii just ehkä vanhemmilta vähän enemmän sitä vaivan näköä, että sitten pitää miettiä, että okei, tehdäänkö nyt sitten jotain yhdessä, lähdetäänkö yhdessä ulos tai urheillaan tai pelataan pelejä, jos ei kaikki ole siinä ruutujen äärellä. Ja toisaalta mä ymmärrän sen, että jos se arki on muutenkin kuormittavaa, vanhemmilla on paljon työstressiä ja ties mitä stressiä, niin se on niin helppo vaan, että no sit kun ollaan kotona, niin ollaan laitteella ja ei tarvi jotenkin sen aktiivisemmin miettiä sitä yhteistä tekemistä. Et sen takia myös ymmärrän, että se ruutuaika on helposti aika iso kaiken ikäisillä. Mä palaisin vielä tuohon niin hermostovaikutukseen, että toisaalta mä itse olen pitkään esimerkiksi miettinyt sitä, että kun monissa perheissä saattaa olla laitteet pöydällä, kun syödään. Että sitähän on todettu, että se vaan, että se kännykkä on siinä pöydällä, niin se jo aktivoi meidän niin kuin sympaattista hermostoa. Kyllä. Jos mietitään ruoansulatusta, monet meistä kärsii ruoansulatusvaivoista, on ilmavaivoja, muuta suolistohaastetta, niin siinäkin itse asiassa se, että se kännykkä on poissa, edistää sitä oksitosiinin, tervettä oksitosiinivirtaa, serotoniinivirtaa ja näin ollen sitä ruoansulatusta. Eli myös monet meistä aikuisista, jos kamppailee ruoansulatusvaivojen kanssa, niin yksi helppo vinkki on se, että puhelin pois, katsotaan toisiamme silmiin, kun syödään. Ja myös semmoinen niin kuin tavallaan ruokarauha. Kyllä, niin ollaan läsnä siinä tilanteessa, mitä siinä tapahtuu. Ja toikin on yksi semmoinen tosi hyvä konkreettinen vinkki, on sit lapsia tai ei.
että kotona olisi tietty alue, missä sitä kännykkää käyttää. Että se on vaikka latauspisteessä tietyssä kohtaa kotia ja sitten sun täytyy erikseen mennä sen älylaitteen luokse, että sä voit käyttää sitä. Et mä oon pyrkinyt itsekin tähän, että mä en esimerkiksi ota sitä sohvalle sitä kännykkää, koska sit mä jään kyllä siihen selailemaan loputtomasti. Siis se on niin koukuttavaa. Sitten mä huomaan varsinkin se, että kun itse on tämmöinen tosi dopamiinivoittoinen ihminen, jos mulla on stressaava päivä, niin aivot on niin kiinni siinä stressihormonikoktailissa, että se vaan tuntuu superhyvältä. Mä huomaan jopa, jos mä ajan autoon, niin mun käy mielessä se, että ei vitsi tekisi mieli niin kuin checkata toi juttu. Ja silloin niin kuin, tavallaan se tekee mieli laittaa kotona sellainen lappu siihen puhelimeen, että why? Miksi? Kyllä. Miksi ottaisin tämän kännykän nytten? Just näin, koska siitä on tullut jo niin semmoinen tiedostamaton automaatio, että kun on pienikin tyhjä hetki, niin käsi hakeutuu sille kännykälle. Me ei edes tehdä tietoista päätöstä tarttua siihen. Siitä on tullut niin automaatio. Niin se, että siinä pysähtyy edes hetkeksi, just kun on tarttumassa siihen kännykkään, että mikä syy oli nyt ottaa tämä kännykkä esiin, niin se antaa vähän aivoille aikaa tehdä tietoisempi valinta. Ja sitten toisaalta kyllä noita päätöksiä varmaan pitää tulla ylempää, koska mä mietin, että kun me oltiin siellä Aivot Eka-paneelissa, se on varmaan katsottavissa muuten Yle Areenasta, jos kiinnostaa. Siellä on kaikki huippuasiantuntijoita puhumaan tästä teemasta. Niin siellä mä huomasin, että siinä kun penailtiin vuoroon me päästä kameroiden eteen, niin aika monilla asiantuntijalla kännykkä on siinä kädessä, että me kaikki kaimppaillaan takaa. Että nämä sovellukset on tehty mahdollisimman koukuttaviksi. Ne on tosi voimakasta huumetta. Niin periaatteessa kyllä mä kaipaisin vähän säätelyä ylhäältäkin päin. Kyllä, ehdottomasti. Ja siis mä oon samaa mieltä, että me tarvitaan enemmän sääntelyä ja rakennetta. Että jos me jätetään se vaan yksittäisen ihmisen tahdonvoiman varaan olla käyttämättä älylaitetta, niin ei se tahdonvoima ikinä voi voittaa, jos vastassa on valtava koneisto, joka on kehittänyt mielettömän addiktoivaa teknologiaa. Ja varsinkin mitä tulee lapsiin ja nuoriin, niin mä oon tosi iloinen, että nyt ollaan havahduttu lainsäätäjien tasoon siihen, että hetkinen, että meidän täytyy nyt tehdä tälle asialle jotain säädellä enemmän tätä teknologian kehittämistä. Ja toinen, mitkä kärsii paljon, lapset kärsii, yksilöt kärsii, mutta parisuhteet. Vitsit välillä, kun miettii, että se aika siitä, kun itsekin puhuu rakkaushormoneista ja oksitosiinista, että miten tärkeää se olisi, että ne kännykät ei ole siellä sohvalla tai varsinkaan makuhuoneessa. Ja että me katsotaan toisemme silmään, hierotaan pohkeita. Se on itse asiassa meidän kotona sellainen iltarutiini, että me aina hierotaan toistemme jalkoja. Molemmat pitää siitä tuntua oikein, kun se oksitosiini virtaa kehoon. Se yhteisyys kasvaa, tai mikä tää on? Yhteys kasvaa, ei yhteisyys. Mä oon tänään vähän jotenkin väsynyt selkeästi, mutta yhteys kasvaa ja tavallaan niin kuin kokonaisvaltainen hyvinvointi vaikuttaa uneen kaikkeen. Kyllä, niin. Ja just toi jotenkin tulee mieleen että kun me ollaan omilla älylaitteilla, istutaan kaukana toisistamme sohvan vastakkaisissa kulmissa versus se, että me just silitellään toisiamme ja kosketellaan, miten valtavasti se erittää sitä oksitosiiniä ja luo sitä yhteyden tunnetta. Niin. Mitkä sun vinkit olisi nyt kuuntelijoille, jos mietitään, että vaikka tälle kesälle, kun lomat alkaa, jos sä tiivistäisit sille, että Monan vinkit digitulvan keskellä? No voisiko ajatella vaikka, että olisi someton viikonloppu nyt vaikka tässä kesän aikana tai ihan kokonaan someton kesä voisiko olla? Se on kyllä ehkä too much. Se on vähän liian radikaali. Pakko vähän saada postilla. Pitää ehkä vähän saada. Ja kyllä mä sitten, mun mielestä toi oli kiva idea että mitä tekee niin viimeiseksi illalla, mitä tekee ekaksi aamulla. Että ne vois olla semmoset, mitä lähtis miettimään, että okei, miten mä voisin nukahtaa muuten kuin ilman kännykkää ja mitä mä teen heti, kun mä oon avannut silmät. Voiko se olla jotain muuta silloin aamulla, kun et heti tarttuu kännykkään? Niin, että pyhittää sen 30 minuuttia aamulla. Silloin mä itse pyrin siitä, että mä mietin asioita, mistä mä oon kiitollinen. Mä keskityn siihen, miltä se aamukahvi maistuu, vaikka sitäkin pitäisi pushata. Tai ihan hirveet, kun näitä vinkkejä on ihan liikaa. Mutta kaikkea voi tehdä myöskin se armollisuus. Pikku vinkki, kännykkää viimeistetään aamulla ja sitten illalla kirja käteen. Just näin. Luetaan sitä. Niin toi on jo tosi iso juttu, jos näihin asioihin pystyy. Niin sit saa muuten olla elämä vähän retuperällä. Joo, mutta haastetaan teidät. Mä ainakin olen messissä. Mä oon jo aloittanut tämän. Niin keskitytään aamuihin ja iltoihin, jotta saadaan lisää elämää meidän päiviin. Kiitos tästä. Oli ihana, kun olit vieraana. Kiitos. Moi! Moikka!